Moi, terve täällä. Me ollaan Clippershot-tiimi ja ollaan yhdessä tehdään Black Opsista videoita. Ja kerropas sun nimi. No, minä olen takaisin Clippershot. Okei. Heti tuli kamera eka failaus. Heti eka failaus. Oikeesti eka failaus. Okei. Heti ekasta videossa heti yksi failaus. Mä pelkäsin sama. Ai vittu viekö. Ja me pelataan Deathmatchia. Ja mitä sitten kato vielä. Kalli, joo. Sniperi. Storneri auki. Ja Enfield, joo. Kaikki on hyvin. Mitä on käyttää sitten? Okei, tähän tippuu koko ajan. Pitääkö hyvä parempi paikka? No niin. Päästiin matsiin. Map. HK on täällä. Niin HK on täällä myös. Vähän toi alas tossa saattaa pustaa, mutta me yritetään saada sitä pois. Mä katon muuten yhden tuotteessa. No, joo, vähän auttaa. Mä katon Gallilia. Tänne missä mäkin on. Mä jotenkin varmaan, että tuot tulee joku. Mä oon sitten ylempi. HK on alempi. Onko se sulla vihollisia? Onhan tässä 6. 6 vs 6. Siellä meni. Tapataan sieltä! No, oi vittu. Siinä enää yksi mikä tyyppi. On. No. Hei jees, eka killi. Sniperi. Ja Mikä mun nimi olikaan? Clippershot. Hei, Clippershot, niin. Hei, mä sain assistit siitä jätkästä. Häviädään. Vähän. Tai mulla... Vai ollaanko me häviöllä? No joo. Hyvin. 2 tappoa. Hitto mut loppuu kot latausammut. Ei ole nyt mitään. No. Katsotaan tehdään kulka. Noniin. Eka killi mulla. Ai hitto, nyt tiedät. Ja heti jos tossa tulee, niin tulee reflex. Ai hitto, nyt on reflex. Hei, onks toi vihollinen? Ei, no hyvä. Hei, Aina se hauta. Hei, Clippershot. No Clippershot. Niin. Nyt tuu päälle. No. No me pelataan myös sitten zombiilta, jos... Että jos kiinnostaa. Katso. Niin. Damn it! Se on flakjacketti. No ei ihme. Jotenkin tulee tässä. Ai tuleeko? Mä varmistan takaa. Et jos tulee. No, ei se tullut nyt siellä, se tulee nyt tää toinen puolella. Oi vitsi. Nyt jotenkin vaan... Mä luulen, että voi hittaa. Mä jotenkin luulen, että nyt tulee reflex. Ei. Mitä toi? Ai vittu. Jotta vielä. Ja MP3 on sit tulossa, että sitäkin pelataan. Älkää huoliko, jos toivot, jos luulet. Jos toivotte, että MP3... Mitä tää on? Ui, mistä homman tulee? Mistä vitusta se on? Oho, sun takalta. Mistä vitusta se tulee? Tuossa takana! Ui, mistä? Tästä! Joo. Mä otan sen snipuka. No agokki. No se on hyvä. Muuten mitä se? No, snipuka on joku. Oi hitto, niillä on arsenaalit. Meillä on helikopteri. Mulla on lampu. Ei oo mitään ihan pro sniperi. Oi. Paitsi ennen oli. Hei.
Onko se eikö ihan ulluuttari? Ja koska meille tulee Saa sä että nappalaan strikit. Josain. Oh. No Mä kyllä. otin AK4. Mä sain sille no kyllä. Ei tullut no killillä AK. Oho, pitää vasta asettaa eikä pommit tänne. Varmaan, mut piti pommit pistollin maasta. Varmaan. Onko striker hyvä? Oh, paitsi siitä on vaan loppunut hammat. No varmaan, missä Mä vedän 5-0. 5-0. Joo. Varmaan vedän 2-3. No, jos tulis nukatauli, niin... Vähäks vietäis. Hei. Nyt sekin voi tuntua tuolla. Niin, jos haluat tulla meidän kanssa pelaamaan, niin... Mä oon suomalaisia. Ja no, Varmaan tulkaa pelaamaan. Miten jos tonne ylös pääsee? No, ei sit sinne. Hei. Olisiko ihan vaan Ja tästä, taas täältä se tulee täältä. Tai ne tulee täältä. Se on kyllä toi talo. Ai missä on Spävnin killaamista. No. Spävnin killaamista. Onko raju Spävnin killaamista? Oi, assisti pistooli. Tänne kaukaa. Oi, toinen assisti. Ja 0 kuolemaa. Varmaan. Oi. Miten kun tuo on nopein parempi kuin... 7 killstreak. No varmaan! Pistooli. Varmaan! Pääsikin huomattelu. Oi hitto viekä. Oi. En oo mikään hakakaan tässä paitsi kun on mun lemppamäksi. No varmaan sä sanoit, että nuket on sun lemppamäksi. Oi, ja sit pitää ottaa tästä katso taas. Eka kuolema, oi, kuinka HK ryöpyttelee. HK vähän ryöpyttelee täällä. Tehdään Spävnikillaamista. Ajatteko sen tehdä? No, mäkin ajattelin. Mä sain 100 pointsia. Ellei tätä muuta. Oi. No. Tää vaatti menee ihan huonosti. Ai sulla? Mulla tää menee ihan loistavasti. Hei. Sitten loppuu taas kohta ammut. Pitää ottaa parempi pistooli käyttöön. No nyt vedetään tän ammut eka loppuun. No niin, siinä on vielä 57 kutia. Joo, paitsi me katsotaan tän ammut. Miten tänään nopeutet ton kuutosella jotain? Nelosella. Mä oon tottunut. Ui, tuoltahan napataan. Joo, napattiin sitten 2 killstreak. Joten jos te haluatte, niin menkää teidän nimi on Max Atro. No palataan, no, mutta me YouTube-kautta Clipper Shot. En tiedä mistä kekattiin. No ei. Vaan tuli mieleen, kun tuossa kamerassa luki Clippers, kun me tehdään ampumisvideoita, niin sitten shot siihen. Hei Lavi! No niin! Hei, kaksi hulilutteri vaan. Hei, ton 3 hulilutteri. Oi. Yksi toi Karen. Oi. Tuo hulilutteri on mun joka ainut mun mielestä. Varmaan! Varmaan niinku moras kaikki meidät. Mamma ainut ykkönen, joka on pystyssä. Tää menee ihan huonosti. Niin. Seuraava matsi menee paljon paremmin. Nää jo. Mun enkka on niinku 32 yhteen. Tai niinku, no entinen. Ei, mä olisin just tappanut toisen jätkän. Katsokaa alempaa luku, mä olisin just tappanut toisen jätkän tuolta. Mutta katsotaan, jos tämmönen ylimoraalia. Veikkaisin. Noniin. No, Tää video oli varmaankin sitten tässä. se ois nyt vaan... Moro.